pikkunen puuhapaketti tuli, niin kyllä nyt on ovet ja hyllyt ja lisää hyllyjä ja siinä on nyt muutamat kaapit kasattuna rungot ja tuossa on vielä yksi, joka pitää sitten kaventaa ja minäpä kahtooko tuolla herra maalari maalaa. Tuon seinät on levytetty ja paklattu ja kaikin päin. Täällä mestari maalaa. Uskaltaako tänne tulla vai sotkeentuuko tää lähetiin maaliin? Kun kävelet keskeltä, niin eiköhän sitten... Täällä on nyt katon sä maalasit nyt jo oikein. Joo, se on lopullinen. Se on lopullinen ja tulee seiniin, tulee sitten vielä. Päästään kohta vetää nuo keittiökalusteet sitten kans tänne paikalleen. Katsotaanko tää mestari saa maalattua loppuun, niin minkä näköinen sitten tulee. Hyvä siitä tulee, kun sen maalaa. Se toimii aina. Niin se vai sai Pasi maalattua täällä. Näin vähän harmahtava sävy. Näyttää aika paljon tummemmalta näin. Siellä on väriä ja pari kaappia siihen nyt heitettiin vähän sen sommitteille. Siihen tulee tommonen taso. Siihen tulee sitten yläkaapit ja tuonne tulee vielä tommonen korkea kaappi. Mutta kyllähän se siitä. Pääsee listottaa ja laittaa noita muita pikkujuttuja, ikkunankehykset ja muut paikalleensa. Hyvä. Se on tommonen salaovi, josta pääsee. Siinäpä se. Niin, tästä taas jatketaan. Nyt lähdetään saunaan. Käydäänpä vähän kurkkaa, miltä näyttää nyt. Siellä on vähän kalusteita paikoillansa. Niin. Jotakin saatu aikaiseksi. Reikään tulee jääkaappi ja tonne tulee sitten nuo kaikki sähkövermeet. Se jää tuo sohovan taakse, niin ettei se mahu aukiaan. Tulee vain irrotettava tuo. Saa vetää sitä pois ja pääsee sinne käsiksi. Taso siihen vielä pitää ja kaikki lukot ja muut. Ja näille ikkunoille pitää keksiä joku, kun tänne jää tämmönen rako. Tietysti vähän paksummat seinäkkö asuntoautoissa ja vaunuissa. Sama homma täällä. Pitää joku lista keksiä. Täällä on nyt ihan omavarainen valaistus ja kyllä se siitä. Pasi siihen vähän on listottanutkin jo. Loput vielä puuttuu ja sängyn palat on mulla kotona ja niistä nyt osa on jo päällystetty kankaalla. Vielä vähän kesken ja ei vihti laittaakaan ennen kuin saa ne kaikin päin. Täällä muuten ei kerää pölyä sitten ne kaikki. Mutta siinäpä mennään taas tällä hetkellä ja no katsotaanko saadaan taas jotain aikaiseksi. Otetaan tilannepäivitys. Joo, nyt tosiaan ekat kisat on peruttu ja niin tehdään taas tätä kuorma-autoa tässä Joutesaan ja Pasi on täällä niinkö näkyy. Pasi on vähän hionnut. Se on hiottu on koko kyljen tuosta
saa siihen, tulee teipit päälle, niin sai noita röpelöitä sieltä pois ja nämä kaikki reunasta hapettumat on hiottu. Ja hytille nyt ei oo tehty vielä mitään. Tämä kylki on kans hiottu läpeensä ja paikkailtu mitä paikkailtavaa on. Tuossakin oli halakee, se on paikattu ja tuossa oli pitkä naarmu, se on paikattu. Tuolla ylänurkassa on vielä yksi paikka, mikä pitäisi paikata, mutta muuten rupeaa täältä olemaan hyvällä mallilla, että seuraavaksi sitten pihan puolelta niin tuonne rungon kimppuhun saisi sinne hivasta nuo, mitä siellä nyt vähän on ruostetta tullut ja maalit päälle ja Pasi täällä ihan selvästi suunnittelee, piti käydä hakemassa vähän jykevämpi rälläkkä, että jaksaa jyystää. Kyllä tällä lähtee. Silläkö lähtee? Tällä lähtee. Saas nähdä kuin sillä lähtee. Tuu kysyy 2 päivän päästä, kun sä oot sen hionnut, että oliko kiva. Niin. Sitten on tänne sisälle, no nämähän nyt olikin. Ja, mutta nyt täällä on nämä kaapistot on täällä ja niissä on kaikki nuo. Tuossa on nyt se ovi, mikä ei auki ja nämä on tämmöset karavaanilukot, eli tuosta ja auki. Ja täällä on sitten tämä. Pitää vielä tehdä vähän paremmat tellingit, että se pysyy, mutta tämä on täällä vain tuommoisilla kulumapaloilla lukittuna ja tuo pois. Semmonen alumiinikuluma, niin sen pystyy vähän sen täältä kippaa vähän tänne päin ja pystyy vetää tänne sivulle. Ja siinä on tasua vähän sen laitettuna, se tuo nyt vielä käsitellään sitten joku, eikä se ole missään kiinnikään, mutta siihen nyt ja sitten tehtiin tuo pöytää leikottiin vähän sen ja saajahan tuo Jyrsin lainaan, niin nyt näkyy nuo lampukkin, ei tuossa aiemmin suostunut paljon tarkentaa niihin, kun oli pimiä. Tuommoiset lamput ja sitten on täällä tämä sänky. Täällä on varmasti niin pimiä, että tänne ei näy yhtään mitään, mutta se on nyt verhoiltuna ja siellä on yövalua, ei paljon kyllä näe. Ja katsoo sitten, kun saa ne sähköistettyä, jos sinne näki. Se on nyt silleensä valmis. Parit ruuvit lisää sinne. Oli niin hankala keksiä ruuveja, millä ruuvaa niin näitä kiinni. Mutta mustia EK-kyprokkiruuveja, niissä on niin pieni kanta, että se uppoaa tuonne. Tää ei paljon huomaa. Nekin joutuu, kun sillä on se metalliputki, niin kaikki rälläköjä lyhyemmäksi. Ovehenkin, onko tätäkään? Ovehen tuli vaan eri päälle. Tää nyt vielä joku kulumalistat laittaa näihin. Kyllä se siitä ja tommonen lukko on ja tää on tiukka. Tuen kankia. Joo, kyllä tämä kato tästä aina. Nyt kun on ollut joutilasta aikaa taas, niin on vähän värkätty tätä ja katsotaan nyt milloin päästään taas kisahommiin tuota sitikkaan tuossa samalla laitella aina mitä kerkiää. Mutta nytkin otellaan vähän osia ja joutava päivä, niin tänään on tehty sitten tätä tässä enemmälti. Eipä siinä. Jatkamme tästä taas kun jatkamme. En tiedä milloin. Se on moro.